Eli me Fincanella ajetaan merikontteja sekä säiliökontteja. Meillä on 14 autoa, siihen 33 perävaunua. Ajetaan semmonen 100 000 kilometriä vuodessa per auto. Tehdasalueet on tietysti näiden säiliökonttien kanssa, niin ne on välillä ahtaita, tulee jyrkkiä käännöksiä. Renkaat kuluu herkästi pyöreiksi reunoistaan, niin siitä ollaan tykätty kitirenkaista, että se kestää. Kitirenkaassa on hintalaatuisuuden kohdillaan. Kuluu tasaisesti, ei pompata, ei täristä, ei vaadi tasapainotusta. Ja mitä kuskeiltakin on kuullut, niin he ovat olleet tyytyväisiä. 2017 meillä on ensimmäinen ostos tapahtunut Vianorissa. Ja sitten 2022 alkuvuodesta keskitettiin sit kaikki rengashotelli, renkaiden vaihtot sesonkiaikoihin ja kaikki uudet renkaat ja palvelut tulee Vianorista, kun homma toimii. Yhteistyö Vianorin kanssa on ollut erittäin mutkatonta. Asiat hoituu niin kuin sovitaan, täällä on osaava porukka. Ja että kun renkaista pidetään hyvää huolta ja sitten myös Vianorin varastointi on hyvä, että siellä on hyllys yleensä aina sopiva rengas. Ilmapiiri on hyvä, jos on jotain palautepuolin tai toisin, niin sen voi sanoa. Ja sen takia me ollaan valittu Vianor.